Me toteutetaan kokonaisvaltaisia verhoratkaisuja, jotka palvelee asiakasta tilasta riippuen parhaalla mahdollisella tavalla sen tilan tarpeen mukaan niin auringon, valon kuin lämmön suojauksen osalta. Meillä on Espoossa showroomi, jossa on laajasti tuotteet esillä. Ei katsota pienistä mallikirjoista paloja, mistä ei nyt oikein saa selville, että miten se kangas oikeasti käyttäytyy. Luonnonvalolla ja keinovalolla on hirveä merkitys näille kankaille ja sitä me ollaan paljon painotettu täällä meidän showroomissa, että saataisiin ne isosti esille ja asiakas pystyy jopa oman valaistuksen tasolla näkemään, miltä se kangas näyttää niin kuin heidän kodissaan, koska valaistuksen lämmölläkin on hirveä vaikutus siihen. Showroomissa kannattaa ehdottomasti tulla käymään, jotta näkee, miten kankaat muuttuu eri valaistuksessa, näkee ne, miten ne oikeasti toimii, jotta ei mennä kuvien perusteella, koska kuvat ei aina kerro koko totuutta. Harva tietää tänne tullessaan, kuinka paljon eri vaihtoehtoja on sille perinteiselle valkoiselle sälekaihtimelle. Kun tänne showroomiin tulee, niin se on oikeasti silmiä avaava kokemus, eli mitä vaihtoehtoja meillä on ikkunasisustukseen. Siihen löytyy todella näyttäviä ratkaisuja ja tosiaan saadaan samaan kaukosäätimeen akustiikkaverhot, auringonsuojat, terassimarkiisit. Pystytään kaikki laitteet sitomaan hienosti yhteen samaan applikaatioon, mikäli näin haluaa. Kaikki nämä verhot, mitä meillä on laajasti täällä showroomissa esillä, niin valmistetaan myöskin täällä Espoossa. Eli me tehdään mittatilastyönä kaikki meidän tuotteet ja mikäli arvostaa suomalaista käsityötä, niin todellakin sitä meiltä saa. Gardin, suomalaista käsityötä.